Kokoomuksen Petri Sarvamaa. Olet omassa vaalimateriaalissasi esitellyt hyvin laajasti vanhoja saavutuksiasi muun muassa rekkadirektiivin osalta ja 141 tukijunailujen osalta. Miksi et puhu mitään tulevaisuudesta? Ei ne nyt niin vanhoja saavutuksia ole, kun vasta kaksi vuotta sitten mä pääsin tuonne parlamenttiin, että et en mä tiedä niin kuin missä aikakoneessa näitä pitäisi tehdä, mutta kyllä ne on aika tuoreita. Saavutuksia tietysti samalla, samalla tota, ne viittaa myöskin tulevaisuuteen, eli mä haluan lähteä jatkamaan sitä erittäin hyvin ja nopeasti alkanutta työtä ja, ja, jatkaa sitä nimenomaan näissä asioissa, joissa pystyy aika paljon myöskin tuomaan niin suomalaista näkökulmaa siihen EU-päätöksentekoon. Mitä sinun pitäisi saada aikaan seuraavalla parlamenttikaudella, että olisi tyytyväinen omaan työsi jälkeen? No ei niitä etukäteen voi, voi ruveta tuota listaamaan, että kyllähän tässä politiikassa ja EU-päätöksenteossa niin asiat otetaan sitä mukaan, sitä mukaan, käsittelyyn, kun, kun ne tulee. Sitten tietenkin on hyvä, jos pystytään vaikuttamaan myöskin jo etukäteen komission aloitteisiin. Et se on semmoinen, on niinku sanotaan, että ehkä se on seuraava tavoite, mikä mulla on nyt, kun mä olen saanut itseni tuonne tonne tuota oikeisiin pöytiin ja oikealle tanssilattialle, niin ehkä se on seuraava tavoite, että mä pystyn vaikuttamaan jonkin verran jo etukäteen siihen, että mitä, mitä komissiosta meille ylipäätään esitetään. Mitä esityksiä haluaisit sitten saada komissiosta parlamentille? Parlamentillahan ei ole mitään esitysvaltaa siihen, että mitä asioita sinne saadaan. Joo, aloiteoikeus on, on komissiolla. Meillä on sitten oma aloite mietinnöt, joiden kautta kyllä voidaan tarjota komissiolle niin kuin näkemys siitä, että mitä me halutaan. Mutta, mutta tuota, kyllä tämä energiapolitiikan reivaaminen on ehdottomasti ihan ykkösasioita ja siinä pyrin vaikuttamaan siihen suuntaan, että se muuttuu järkevämmälle pohjalle. Sitten liikennepuolella niin olisi tosi mahtavaa olla, olla viemässä semmoista suomalaista visiota siihen, että, että mitä me voisimme saada Suomeen myöskin tästä eurooppalaisesta infrastruktuurista ja tästä eurooppalaisesta liikenneverkosta. Enemmän painotusta tänne meille. Esimerkiksi vaikka, vaikka tuonne jäämerelle ää, mielellään esimerkiksi kirkkonjäämeen menevä menevä linjaus niin, niin tuota läpi Suomen. Sitten kun me päätetään seuraavasta seitsemänvuotisesta kaudesta 2021-2028, sitä ruvetaan pohjustaa jo tällä tulevalla parlamenttikaudella. Se olisi yksi iso juttu. Ja sitten tietenkin tämä suomalaisen tuottajan auttaminen ja kaupan keskittymisen purkaminen, ää, lähiruuan Tuominen yhä enemmän tähän ketjuun ja suomalaisen puhtaan ruoan aseman niin kuin puolustaminen ja tuottajan aseman arvostuksen nostaminen. Nämä ovat kaikki sellaisia juttuja, mitä mä haluan olla tekemässä. Olet puhunut vahvasti nimenomaan kotimaisen ruoan puolesta. Millaisia vaikutuksia näet tällä Yhdysvaltain ja EUn yhteisellä vapaakauppasopimuksella ruokaturvallisuuteen? No en mä nyt siitä ruokaturvallisuudesta sen vapaakauppas- tai sen sopimuksen osalta ole ollenkaan niin huolissani, mutta sen sijaan se tuo kyllä kovia paineita meille siihen, että miten me pärjätään tässä markkinoilla. Koska tämä eurooppalainen maatalouspolitiikka on ollut aika tämmöistä suojaavaa ja protektionistista. Sitten taas sen toinen ulottuvuus on se, että täytyy muistaa, että Suomella on syytäkin toimia tässä niin kuin kansallisen edun mukaan että mä haluan niin toisaalta olla siellä parlamentissa pitämässä huolta siitä, että suomalainen tuottaja pärjää, mutta sitten taas toisaalta mä näen, että tämä kehitys on menossa koko ajan siihen suuntaan, että, että, tää, että, että, tota, että meille tulee aika paljon paineita nimenomaan esimerkiksi Yhdysvaltain taholta, jossa, jossa muun muassa geenimanipulaatio on, on niin tutkittu juttu ollut jo pitkän aikaa. Mä tarkoitan tutkittu juttu sitä, että sitä on päätetty ruveta käyttämään. Meillä tässä on EU-piirissä EU EUn piirissä niin vastaan ja ottamatta siihen suoraan Voimakasta kantaa, niin se on vain niin fakta, että se tuo meille ää, tässä kilpailuasetelmassa aika kovia paineita. Mitä mahdollisuuksia EUlla on sitten hillitä näitä Yhdysvalloista tulevia paineita? No kyllä tämä tulee olemaan tämän kauppa- sopimusneuvottelujen investointikumppanuussopimusneuvottelujen, tämän T-tipin niin ihan varmasti se ratkaiseva ja viimeinen kierros ja, ja ne, ne, viimeiset esteet, se viimeiset hidastukset, sitten kun sitä kelloa ruvetaan pysäyttämään neuvotteluissa, ne tulee olla ihan varmasti näitä maatalouspoliittisia ja johtuen juuri siitä, että, että EUn vanhat suuret jäsenvaltiot on, on tota, rakentaneet aikamoisen tämmöisen protektionistisen tukipolitiikan ja, ja tota, se kestää vähän huonosti tuommoisen amerikkalaisessa kilpailussa. Ja, ja tota, tässä on siis kuitenkin, niin kuin sanoin, niin jännä asetelma, koska nyt vaikka mä olen hyvin markkinahenkinen ihminen, niin, niin tässä tämän ruuantuotannon suhteen minulla on selkeä poikkeus. Meidän täytyy pitää huolta siitä, että pystyy tuottamaan meille suomalaista ruokaa, ja se ei tapahdu puhtaasti markkinalähtöisesti. Sinulla on merkittävää kokemusta Yhdysvalloista toimittua siellä toimittaja- ja tehtävissä. Mitä ajattelet tästä presidentti Niinistön ajatuksesta siitä, että meillä tulisi olla entistä vahvempi eurooppalainen NATO-osapuoli myös? Onko Yhdysvaltain kuin rooli tällä tavalla haastettavissa Eurooppaasta käsin? Kaikella kunnioituksella ajatusta kohtaan, mutta en enää edes muistanut, <laughs> muistanut semmoisen olemassaoloa. Tuota, kyllä mä pistän sen vähän tähän samaan sarjaan näiden muidenkin meidän turvallisuus turvallisuuspoliittisten tämmöisten kauniiden, mutta aika tyhjien ajatusten kanssa, koska ei mitään eurooppalaista NATOa ole olemassa. Ei ole olemassa EUn yhteistä puolustusta, vaan se on rakennettu NATOn kautta ja, ja tota, tämä tulee olemaan niin kuin näköpiirissä olevassa tulevaisuudessa. Jos me ajatellaan, että meidän nyt pitäisi rakentaa eurooppalainen NATO, niin se olisi aivan täys katastrofi, koska me ollaan Euroopassa ajettu näissä eurooppalaisissa NATO-valtioissa puolustusbudjetit aivan ennennäkemättömällä tavalla alas. Ja... Eli et näe mitään mahdollisuutta siihen, että EUn sananvalta voisi Natossa kasvaa edes sitä kautta, että siihen liittyisi lisää eurooppalaisia valtioita, kuten Suomi. No täytyy muistaa, että Yhdysvallat maksaa 75 prosenttia NATO-viuluista. Että, että kyllähän se niin on, että, että, tota, että, jos Eurooppa haluaa lisää sananvaltaa yhteiseen puolustuspolitiikkaan, niin silloin Euroopan täytyy myöskin maksaa niitä viuluja. Ja kyllä sitä kautta varmasti saadaan, saadaan sanan, sanan Mutta kunhan nyt Suomi ensin päättää, että haluaako Suomi ylipäätään olla mukana missään yhteisessä puolustuspolitiikassa ja ylipäätään siis puolustusliitossa. Pitäisi sitä Suomen kannalta hyvänä ratkaisuna, että olisimme mukana NATOssa kuitenkin? Kyllä pitäisi. Niin se, se ratkaisu meillä on vielä edessä ja se koko keskustelu on edelleenkin kansalaiskeskusteluna aloittamatta, vaikka meillä koko ajan käydään toki NATO-keskustelua, mutta, mutta se käydään jatkuvasti siltä pohjalta, että tämä ei ole nyt meille ajankohtainen, me katsomme sitten, meillä on NATO-optio, niin joka ei tarkoita oikeasti yhtään mitään. Kiitos, haastattelusta. Kiitos.